Hei! Olen vähän alla. Ei voi mitään, kun alkaa vetää suonta. Mitä kuuluu? Tänään kuuluu hyvää. Pompitus. Ei meillä ollut edes jalkapäivä. Ei meillä ollut jalkapäivä, meillä oli käsipäivä. Eikö mä katon taas tuonne? Kato tuonne. Mihin me katsotaan? Tuohon. Siihen. Tonne. Ai tänne? Joo, sinne. Tänään oli käsipäivä. Käsipäivää. Käsipäivää. Yläkroppa. Ihan kauhea päivä. Ihana päivä. Mä olin eilen tehnyt kans jo yläkropan, niin tänään oli vähän silleen. Seura. Niin. Nyt me aletaan. Niin. Joo, mut oli ihania liikkeitä ja tuli lämmin ja Tuli. ehkä 2 kirosanaa saattoi. Semmoista sievää kirosanaa saattoi. Semmoista söpöä. Tuli. Ja mitä vielä? Sulla on tällä viikolla useampi treeni. Mulla on nyt ollut jo hetkinen. Tänään on Tällä viikolla nyt ei ole 3. Ja Hyvä. niitä tulee vielä. Mut ei, mulla on ainakin älyttömän hyvä fiilis. On. Tänään on huomattavasti parempi. Just Sannille kerroin, että eilen oli vähän sellainen, katteli itteni salilla peilistä tuosta rimpulosta, kun joku fitness-tyyppi ja siihen malliin sopiva, mitä fitnessessä pitää olla. Mutta tänään tuli niin hyviä kuvia. Ne oli tosi Haba hyviä. esillä, niin ehkä musta sittenkin tulee jotain. Tää oli sen takia ehkä ihan täydellinen treeni. Oli. Me saatiin niinku nostettua uudestaan tuo. Oli. Ensimmäistä kertaa käytiin vähän niinku pohjalla silleen. Ei. Mut laitetaan niitä kuvia sinne blogiin. Ne saa laittaa sinne kommentoida sinne blogiin, että mistä te haluatte Tiina kirjoittaa. Joo, ilman muuta. Laittakaa sinne vähän kommentteja niin, että tää ei ole vaan meidän 2 yksin puhelua. Kyllä meille passaa sekin, mutta kivempi se olisi tietenkin. Niin, tässä vähän tällaista vuorovaikutusta. Mut nyt mä otan ton recovery drinkin, mikä on tuossa kamera alla ja palautun tästä ja Me palaudutaan tästä palaudumme ja tästä. palaamme asiaan varsin pian. Onko huomenna mikä päivä? Jalkapäivä. Ei, huomenna on lepopäivä. Ansaittu. Perjantaina on Elikkä Tiina kirjoittaa jalkapäivä. blogia. Joo, Kyllä. hyvä. Hei, kiitoksia. Namaste. Namaste.